kerran tämmönen kohtaus Karin autotallissa, missä Aki Ismo ja Kari vetää hirveet lärvit. Ja sit mä olin ajatellut sen silleen niinku etukäteen, että näyttelen tän humalan silleen jotenkin tosi hienostuneesti ja pienesti ja tyylikkäästi. Sit kun ruvettiin tekemään sitä kohtausta, niin sit Esko Kovero Ismon näytteli, se jotenkin rytisteli semmosella vanhan kun kesäteatteri puskameiningillä ja aloitti semmosen ihan hirveen mellastamisen, niin mä siinä nopeasti katsoin, että jaha, tää on tilanne, ja hyppäsin sen messiin, ja sit me saatiin niin kun pitkästä aikaa mellastaa, huutaa, halailla, itkeä ja nauraa ja tanssia Karin autokorjaamolla, ja musta se oli ihan jäätävä hauskaa, koska Aki on aina niin kontrollissa, niin sit saatiin kunnon tämmönen miesten mesoaminen. Aki, mä oon tosi pahoillani niistä ilkeistä puheista, joita mä puhuin sulle, kun mä en oikeesti oo pohjimmiltani niin mikään paha ihminen. Ismo, mulle tulee paha mieli, kun sä sanot, että me ollaan vihollisia. Mä en oo koskaan pitänyt sua semmosena. Äijä puhuu paskaa. Ei ku oikeesti, tää kaveri on paljon enemmän kuin pelkkä maitokauppias tai kävelevä vihanhallintaongelma. Okei, ehkä joskus vähän ärsyttävä, mut kukapa ei olis. Elämä ilman Ismoa olis tylsää. Aki, hei Aki, kiitoksia. Kukaan ei oo mulle pitkään aikaa. Se on ihan sillä lailla, että tää elämän viisauden eli juomalla sillä on ihmisiä yhdistäviä tekijöitä. Lopettakaa nyt isot miehet. Ei, Kari, kulta mussukka, tuu tänne mukaan halaamaan. Niin, Kari, tuttu. Oh, Kari tulee. Tippaakaa eläikkönä. Hei, nyt pojat, meidän pitäisi keksiä se, että miten me saatais Kristiina tajuamaan se, että sen elämä on niin paljon tylsempää ilman meikäläistä. Meikäläinen on tarpa vaan aina vaan kerrasta toinen. Hei, nyt loppu muuten tarpomiset ja Kari suu kiinni. Kuuntele. Meikäläinen taisi just keksiä ratkaisun, miten me järjestetään meidän molempien ongelmat. Okei. Okay. Mutta kysyttiin mun lempikohtausta, mutta mulla ei oikein semmoista ole, mutta mieleenpainuvia kohtauksia mulla kyllä on. Esimerkiksi aikanaan pääsin strippiklubille. Mutta hauskoja kohtauksia itse asiassa on semmoiset kohtaukset, joissa näyttelijät ikään kuin, tajuaa toistensa ajatuksen juoksuja. Niissä on vaara tietysti, että me nauretaan koko ajan, mutta kyllä me saadaan ne purkkiin. Mutta semmoinen, että kun toinen katsoo toista silmiin ja tajuaa, niin silloin putoaa koko rennillä. Ne on hauskoja mun mielestä. Mähän sanoin, että sä mökötät turhaan. Kuule, sinun on mä ton ilkkumisen. Mähän sanoin, että sä mökötät. Moikka! Multa kysyttiin, että mikä on ollut hauskin kohtaus, mitä mä oon saanut näytellä salkkareissa Sabrinana. Ja mä aloin miettiä niitä kohtauksia ja mulle ei hirveän montaa hauskaa kohtausta tullut mieleen, koska nämä Sabrinan kohtaukset on aika vakavia ja tämmöistä huumoria löytyy aika harvasta. Mutta sitten siellä yksi tuli ylitse muiden kuitenkin. Se kohtaus, missä me ollaan jatkoilla Mustavaara-yhtiöiden siellä konttorissa. Ja sitten siellä on Ismo ja Lasse mukana. Eli minä ja Sampo ja Ismo ja Lasse. Siinä kyllä täytyy sanoa, että ei ole ehkä koskaan pettänyt pokka niin monta kertaa. Ja niin nauroin ihan koko sydämestäni kyllä Lassen ja Ismon touhuille, että ne kaksi, kun ne pääsi vauhtiin, niin oli kyllä tosi hauskaa näytellä niiden kanssa.
Ja ylipäätään myös senkin takia oli hauskaa näytellä sitä kohtausta, koska Sabrina on aina niin pidättyväinen ja kova ja semmoinen jotenkin vahva. Ja siinähän päästi irti ja pääsi rentoutumaan ja me päästiin Sampsan kanssa improomaan niitä meidän bile-kohtauksia. Ja siihen otettiinkin pikku pätkä, missä me juodaan shotteja ja naurataan ja tanssitaan. Ja sit musta ihan kaikista hauskinta oli se aamu, kun Gunnar, eli Raimo, tulee sinne toimistolle ja siellä Ismo ja Lasse on sammuneina, yksi sohvalla, toinen pöydän alla. Ja sit Raimo on ihan rikki siitä, kun hänen pullo, viski, oliko se viski vai konjakki, jonka hän oli saanut Kekkoselta lahjaksi tai joltain, ja sitten se oli juotu. Ja sitten hän oli siitä ihan rikki, niin sekin oli sellainen, että se piti ottaa muutamaan kertaan se otto, koska kaikki vaan hajosi ja repesi siellä ihan täysin. Niin se oli semmoinen, mikä on jäänyt niin kuin mieleen. Ja nyt kun mä katsoin, kun se tuli telkkarista, niin mua edelleen nauratti kyllä se aika paljon. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Pienet jatkot vaan. Mitäs sä täällä teet? Pikku! Tämä paikka on kuin pommin jäljiltä. Mitä? Mä sain tän lahjaksi presidentti Kekkoselta. Hei, kysy noilta sankareilta. Ja turvamies johon alkoholia työtehtävissä. Jos Sabrina vainoja olisi tullut, sä et olisi voinut yhtään mitään. Hei, anna olla. Se hullu voittaa, jos mä en pysty koskaan rentoutumaan. Mulla on ollut tosi hauskaa. Mitä ihmettä täällä oikein mekastetaan? Joo, se on. Ai. Osaiskohan joku kertoa, että missä me oikein ollaan? Väärässä paikassa. Ja aivan väärään aikaan. Musta tuntuu, että meidän kannattaisi lähteä.